Hyvät ystäväni ja kannattajini sekä täällä studiossa että kotikatsomoissa. On alkanut. Me yritämme saada muutamia kymmeniä tuhansia myymällä mukeja. Tässä on tämä uusi hieno itsenäisyysmuki. On muitakin mukeja. Niitä voi ostaa vaalitilaisuuksissa ja myöskin tilata Pohjarannan verkkokaupasta. Ja sitten on kirjoja. Suomen linja 2017 on kirja, jota voi sanoa, että se on paljastuskirja Suomen sotilaallista liittoutumista ja toiminnastaan. Kerrotaan meidän kahden välisestä yhteydenpidosta ja yhteistyöstä. Tätä kirjaa lukemalla voitte saada arvokasta tietoa siitä, mistä näissä vaaleissa on kysymys. Hyvät ystävät, nyt on todella siirrytty vaalitaistelun loppuvaiheeseen. Tästä eteenpäin taistelu tiivistyy ja me viemme sen voittoon.